Tervetuloa mukaan lähetykseen. Pienten teknisten vaikeuksien kautta jälleen voittoon, kuten aina. Tervetuloa seuraamaan Kanaliigaa. Tänään olisi tarjossa taas laatu Counter Strikea kakkosdivarista. SimCorp Esports kohtaa sieltä Telesten tiimin. Ja tämähän on tiukkaa vääntöä C-lohkossa, jossa Teleste on tällä hetkellä kärjessä. Heillä on 21 pistettä. Eli 7 voittoa 8 pelatusta ottelusta. Ja SimCorp on kolmannella sijalla 5 voittoa, 15 pistettä myös täten heillä. Vääntö on kuitenkin tiukkaa, tästä äkkiä heilahtaa SimCorp 18, eli yhden otteluvoiton päähän, jos he pystyvät tämän ottelun viemään. Sitten taas, mitä tulee itse pelaajiin, sieltä löytyy meiltä sitten kaverit valmiina. Eli sieltä löytyy SimCorpin puolta löytyy Elmjörk, Koron, Jaffuli, Flassi ja Daman G. Näistä Jaffuli ja Flassi ovat itselleen uusia tuttavuuksia. Katsotaan, miten he tässä pärjäävät. Ja teiltä SimCorpilta löytyy myös toinen joukkue tuota Vitosdivarista. Ja heidän edesottamuksia voidaan sitten sielläkin siellä myös seurata. Sieltä löytyy vahvaa suorittamista varmasti osalta pelaajilta, mutta nyt tässä tapauksessa niin siellä on Daman G on näistä pelaajista ainoa, joka on pelannut kaikki 8 ottelua. Ja häneltä löytyy sieltä hurja määrä tappoja, mutta niin löytyy myös esimerkiksi Koronilta ja Mjölkiltä. Kolkean ADR löytyy sieltä Mjölkiltä ja sitten Koronilta. Tässä ruvetaankin pikkuhiljaa jo aloittelemaan puukko rundia päin, mutta antaa vielä hetki katsotaan, että löytyy Utili Dilmake on Daman Kiellä siellä kärjessä, avikatapot ovat Koronin eli Mjölkin ja Jaffulin hoidettavissa siellä vähän eri järjestyksessä, ja Mjölk ja Koron dominoivat myös tuota Kana Rating ratiota. Sitten tästä löytyy Teleste kakkostiimi ja ykköstiimi, ja heiltä löytyy nämä 5 pelaajaa, ja sitten katsotaan veitsi erässä. Siellä Koroni ja Mjölkki ottavat sieltä naamaa, sitten on Lassi ja Damankin jäljellä. Juk ja Nakaminai pääsevät sieltä viimeistelemään, ja kaikille jää se tasan 45 helaa sieltä. Ei mitään, sehän on ihan hyvä juttu. Ei tarvitse erilaisia heloja pistää sieltä. Pistetään tuolta MP Team Name. Ykkönen on Teleste. Noin. Ja noin. Noin, siellä olikin toisella puolella. Nyt lähtee kuitenkin pistolirundi käyntiin. Korjataan tuo takaisin tuohon CC Esportsiin sitten tuossa väliajalla. Ja lähtee sitten täältä menemään, ja siellä on SimCorpilla tuolta Long A-juna siellä menossa. Siellä menee kärjessä pelaaja numero 6, eli Elmjörk. Käsittääkseni hän toimii myös joukkueen kapteenina. Sieltä tulee Fragpetter vastaan. Fragpetter sitten tulee vastaan ja putoaa, mutta Nakaminai on siellä treidaamassa. Ja ottaa myös toisen kaverin alas. Nakaminai 3 häkkiä häneltä, ja Juk sitten täydentää. Nakaminai kerkii sieltä 3 pudottaa. Nick Gaines ottaa 1 ja sitten Juk 1, ja aika hyvä puolustus Telestä, että sieltä saatiin aikaiseen otettua infot tuolta leikkikentän loppupäästä, että siellä on juna menossa, ja tämä juna päätyy suoraan hautausmaalle pankin eteen, kun Telessä iskee jarrut kiinni ja SimCorpin edistyminen pysähtyy siihen paikkaan. Siellä Jaffuli ottaa vähän vahinkoa, kun siellä käy Frank Petersen scoutilla täkäämässä, häntä pusketaan siellä, mutta puolustaa Nakaminain kanssa kunniakkaasti täällä näin vessojen kulmia, sitten tulee vähän granaattia. Nyt saadaan sitten Koronin ja Mjölkin toimesta kaverit alas, saadaan aset käseen. 3-3 tilanteessa edetään, mutta tietysti granaatit ja suojat ovat edelleen sitten Telesten puolella, ja SimCorp yrittää nyt saada ekorunnista menestystä aikaiseksi. Sieltä löytyy vähän erikoisempi setup, se löytyy scoutti PP Bisoni ja MP5SD, eli Silentti löytyy täältä Jukilta.
Noin, nyt lähtee kamerimieskin automaattisesti toimimaan. Nick ensi siellä ottaa vähän osumaan täällä Wolsterissa. Hän on puolustamassa yksin B-saittia. Nyt sinne tulee myös Juk tonne alas. Ja Ice Tool pitää vielä kiinni tuota A-saittia, mutta nyt lähtee sitten sieltä myös tulemaan. Ja nyt on Nick Gaines. Hän on tuossa verenhimoinen katse silmissään. Saa sieltä yhden pudotettua. Ja Juk pudottaa sitten toisen. Ja nyt se on enää Koron. Koron ottaa asumaan sieltä, mutta ei saa kuitenkaan sitten puolustettua hyökkäystä Jukilta, joka tulee pistoolia vastaan sitten submachine gunilla. Ja pistää sarjalla sieltä sitten kaverin kylmäksi. Mutta ei saada pommia kiinni. Muuten kohtuu onnistunut rundi. SimCorpilta saadaan kavereilta rahat pois. Pakotetaan kaikki ostamaan ja pistetään pankki hyvin matalaksi. Juk tosissaan on ainoa, joka jää sitten henkiin sieltä. Ja nyt sitten on Frag Petersen täällä vessojen kulmilla. Heittää sinne vähän granaattia ja sitten on Decoy odottamassa. Ja hänellä on tämmönen Ruotsin lippu naamassa tuossa noin maalattu tuommoinen viikinki naamari siihen, niin ja selvästikin on verenhimoisesti odottaa. Mjölk pitää kulmaa kiinni ja täräyttää suoraan Petersenilta sitten tämän Ruotsin lipun ihan uuteen uskoon. Vähän pistää punaista joukkoa, niin se paljon värikkäämpi ja sopii esimerkiksi Rion Samba Karnevaaleille hyvin. Ice Tool pitää kiinni täällä pankin edustassa scoutilla. Hän on ilmeisesti saanut tuolta mahdollisesti sitten Jukin scoutin. Jukilla oli scoutit, jos on tuossa aikaisemmin. Eikö hän ole MP-pitoinen, anteeksi. Sitten Nick Gaines käy Koronin piikkaamassa monsterista. Koroni oli siellä yksin hakemassa infoa ja flänkkäämässä. Hän on hieno tämmönen Griffin M4, jolla hän sitten puolustaa. Ice Tool yhdessä Nakominajin kanssa, joka ensimmäisessä rundissa otti 3 häkkiä tällä pistoilla. Puolustaa tätä kuorma-auton takarenkaan luona. Grafiikat on sumellennettu, että tarvitse sponsorimainoksista maksaa. Jaffuli on tulossa piikkaamaan Damankeen kanssa, mutta kavereilta ei taida. Kyllä Jaffulta löytyy utility, mutta miksi sitä ei käytetä, niin se ei minulle aukea sitten tässä näin. Mielestäni jotenkin pudottaa kaverit ja Lassi sitten ottaa sitä fordit. Juk tulee täältä sellaista saitille. Odottaa kaveria. Siellä on myös Nick Gaines vielä mukana menossa. Siellä on Flassi pitämässä kulmaa Rossokisin luona ja yksi kaveri lähtee nyt sinne kauas taakse. Siellä on Mjölk tuolla vessoilla vahtimassa flänkkejä. Jaffuli löytyy täältä longilta. Flassi ottaa Nick Gainsin alas, tiedetään missä hän on, mutta nyt on sitten Jukilla clutch or kick paikka. Ja hän aloittaa hyvin, mutta Jaffuli sulkee kaverin pois. Ei tule nytten siitä klatsia, eikä tule kiellä kickiäkään, sillä nyt hän ei olekaan matchmakingissä. Ja päästään sitten ihan itse asiaan. SimCorp ottaa sitten ensimmäisen kivärirundin haltuunsa, heiltä putoaa muistaakseni kaksi kaveria putoaa sieltä ja pääsevät ihan hyvin vauhtiin. Tämä tarkoittaa sitä, että aikaisempi lähes täysin menetys telesten puolella on sitten mahdollisesti kohtalokas ainakin tässä tilanteessa ja saadaan sitten sieltä. Nyt puskevat kuitenkin pistoilta päälle rohkeasti suihkulähteelle. Vähän odotakin, että Mankin ja Jaffuli ottavat siellä kavereita pois. Nick Gaines on mennyt tänne konnektoriin. Hän on viimeisen kaverina hengissä. Damankea siellä siivoaa 3 häkkiä hänelle ja Jaffuli ottaa yhden. Nick Gaines on täällä näin verenhimoinen kiitos ilmissään morra kädessä. Odottaa. Mjölk kuulee askeleet. Eikä erehdy. Mutta lähellä oli kyllä, ettei se, että sä tehnyt Mjölkistä vähän maitoillekin vähän reikiä ja päässyt tota kevyt maidot tuonne ojaan valumaan. Mutta Mjölk pitää pintansa ja ottaa sitten siitä, ottaa viimeisen häkin ja pistää sitten nyt täysi ekorundi. Äsken oli tämmönen pistooliosto, nyt tulee tämmönen lähes täysi ekorundi, sillä Juk ostaa granaatin ja P250. Kyllä täytyy Ice Toolilta ja Frank Petersen, eli on P250, muuten niin kuin täysi ekorundi löytyy sitten, että ei ole mitään sen ihmeempiä. B-stäkki, täällä on 4 miehen stäkki, se löytyy Frank Petersen, löytyy A:lta. Jörg avaa tästä näin hienosti pistää tulet veteen. Sitten on Nick Gaines ja Telesten Jukki täällä tekemässä töitä, mutta ei riitä. Toistaiseksi Nakominai on tullut saitille, on täällä veressä. Pommi on kuitenkin maassa, hän spottaa sen Mjölkin, mutta Korani spottaa hänet. Mjölkki tulee, Ice Tool on siellä suojaamassa. Myöskin molemmat löytyvät veressä. Mjölkki vähän yllättyy siinä, että silläkin mies on monistunut veressä ollessaan. Mitä vettä tämä tämmöinen on? Koron napauttaa kaverin alas. Nakominai ei ainoana pelaajana jäljellä.
tekee hirveätä vahinkoa USPS:llä ottaen huomioon tilanteensa, mutta ei saa sitten kuitenkaan kavereita alas ja kolme jää henkiin SimCorpilta ja ottavat erän haltuun. 3-2 lähtee SimCorp viemään tätä erää ja muistakaa tietysti, että tämä on Kanaliiga CS-kausi 5, kakkosdivari ja matsit ovat best of one matseja. Tuossa aikaisemmin puukolla päätettiin, Telestä sen voitti ja nyt sitten saavat ehkä kysellä, että voittivatko sittenkään. Onko teidän puolta sittenkin vahvempi? Täältä tulee kova ryysis, Aistuli on Avikan kanssa valmiina. Kulma kiinni, sieltä lähtee Jaffuli suoraan vaihtoon, nyt tiedetään, että Avikka on tuolla. Telesten Jukki ottaa sieltä, tai siis pelkästään Jukki ottaa pari kaveria pois, mutta Ramankin sitten vihdoinkin treidaa. 2-4 asemissa Mjölk on pudonnut kanssa, on Flassi ja Damankin jäljellä. Damankin pudottaa Nikki ensin, pommi saadaan vihdoinkin maahan. Flassi sen pistää maahan, Damankin siellä tekee vahinkoa tänne Nakominaille päin pikkasen. Pääsee pois saitilta, mutta en tiedä, onko se sitten edullinen asema, kun hänet suljetaan sitten savulla pois. Jos hän tietää, missä kaveri on, sitten Aistuuli ottaa vähän ilmeisesti seinän läpi sieltä vahinkoa, ainakaan ei suoraan ole kulmaa kenelläkään. Aistuuli hyvin hämää, ja sitten Frag Petersen puolustaa, ja Aistuuli saa rauhassa tehdä 10 sekunnin defusin, jolla Aistuulilta pari ratkaisevaa avikkahäkkiä täällä The Smallest Violin nimisellä taikakepillä. Hän tekee, se kyllä niin kovin pieni oli, minä olen nähnyt viuluja ihan livenäkin. Ja ne on itse asiassa aika pieniä ja hentoja soittimia. Ei ne nyt ihan tuollaisia kuitenkaan ole, mutta saatan erehtyä, ei mikään ole pois suljettua. Tällaista ottaa 3 rundin ja tarkoittaa sitä, että tasoissa mennään. Molemmilla on ostot alla, saadaan vahvat ostot molemmille. Ja nyt lähdetään sitten ensimmäisen kunnon rundilla. Nikki ensin on joutunut tyytymään umppiin, mutta ei nyt puhuta siitä. Ei anneta hyvän tarinan mennä pilalle pikkufaktalla. Molemmat ottavat rundin erittäin vakavasti ja erittäin rauhallisesti. Ei lähdetä puskemaan, utilit pistetään maahan tällä kertaa. Ei lähdetä ihan paljaltaan saitille. Takki auki ja... Siellä ne Aistuli ottaa longilta sieltä Mjölkin alas ja siinä saattaa olla tähänkin erään isokin tekijä. Mjölk kuitenkin tekee ratkaisevaa tulosta täällä SimCorpin puolella ja Aistuli on valmiina. Hänellä on tässä tämmönen erittäin CT-puolella ja sen näköinen kaveri avatarinaan. Jos en erehdy, niin kaverin nimi on Archer, mutta ei pilata sitä. Sanotaan, että Archer on varastanut ikoninsa Aistulilta. No ensin sitten Aistuli lähtee vähän flasuja ottamaan nassukkaan ja sen jälkeen sitten katsellaan miltä näyttää. Noin, nyt on pikkusen tilanne. Aistuli jälleen, Jaffuli lähtee vaihtoon siinä, mutta on koronilla kulma. Koroni tulee täältä longin puolta ja ei spottaa Aistuli, on siinä aivan lähellä ja ottaa sitten kolmannen häkin raasti ja Nakominai sitten sulkee saitin lopullisesti ja SimCorp jää nyt sitten nuolemaan tässä näppäjään ja joutuu varmaankin jonkinlaisen säästöön. Ei riitä kaikilla rahat ostoon tässä tilanteessa. Pieni hetki, teemme tässä laadun tarkkailuista työtä. Tässä näin. Hyvä. Ja jatketaan. Nyt tulee sitten Tech9. Meta on päivitetty. Tech9 toimii jälleen. Jörg lähtee jälleen vaihtoon. Jaffuli lähtee vaihtoon, mutta Ramankia tulee sitten pudottamaan yhden. Ja sieltä tulee Koroni ottaa toisen kaverin alas. Saadaan pari asettakin siinä. Tech9issa siis parannettiin huomattavasti ilmeisesti tarkkuutta. Aikaisemmin ase oli aika lähellä käyttökelvota tämmöisessä juoksuryysyksessä, mutta sitä on nyt jälleen parannettu. Ja se on jälleen sitten ihan meta is real, niin sanotusti. Sieltä tulee Jukilta vähän kuteja seinän läpi. Sitten vähän takaisin. Tiedetään missä sä oot kaveri, älä viitti. Toi on nähty ennenkin toi spämmi. Joku lähtee yrittämään, että löytyykö tämän, kun mä sitten ovelle. Tietää aika hyvin kulmat tässä näin, mutta tällä kertaa ei löydy ketään, että kulmista yrittää vähän hyppyspotata. Tai flashy, ei osu ollenkaan.
Korone ottaa nyt geeni siellä alas. Tulee treiri sieltä damaan kieltä. Loppuu ilmeisesti luodit kesken siitä pahasti. Pahasti nyt jää Aistuli äskeisen parin erän avikkasankari jää sinne sitten ottamaan, mutta Aistul heittää granaatilla siitä raasti damankien pois pelistä. Läsyt tonne pittiin, arvaa, että sieltä joku löytyy monsterista, mutta ei löydy monsterista, vaan koroni. Koroni on tässä tulvaporttien, tai tämän niin kuin tulvaporttien näiden suojaritilöiden luona piilossa siellä pikkusinen AK-pyssyineen ja varmistaa sen, että telestä jää sitten nuolemaan näppejään tästä rundista ja SimCorp nousee tasoihin 4-4. Nyt tässä Nakomina joutuu tyytymään P250, muilla sitten löytyy sieltä. Se löytyy, no niin, kuvaan lähtee tämä kaveri. Frag Peterson, Swag 7. Ei ole se skinny, mutta ei sillä ole mitään väliä. Kaikki Max 7 on Swag 7 ja mulle. Longille lähdetään taas rakentamaan. Sieltä tulee tällä kertaa näyttäisi Jaffuli olevan kärkimiehenä tässä näin. Se lasketaan steppejä, flashyt perään ja ei Frag Petersenille jää paljoa sanomista. Kaveri on valkoisella naamalla kuin kalkkilaivan kapteeni liikenteessä siinä niin ja jää sitten pahasti jalkoihin. Ja on Jörg täällä kulmaa pitämässä. Sillä väliin Nakomina ajoittaa P250 sitä kaverit alas, mutta Flassi on sitten onneksi SimCorpin puolta treidaamassa. Jää kyllä aika alas, 7 HP jää hänelle. Se koroni napauttaa Jukin alas. Nyt on sitten Aistuli ja Nick Gaines jäljellä. Nick Gaines on tuosta A-saitille. Aistuli tekee mitä pystyy, hidastaa edelleen. Näkee siellä yhden, mutta toinen kaveri tulee paikkaan. Nick Gaines ottaa alas kaverin. Ja Aistuli tekee kanssa kovaa työtä ja nyt on enää koron jäljellä. Molemmat kaverit löytyvät täältä näin ja koronilla on siinä. Ei ole kulma kiinni. Osu Aistuli tuosta läpi vähän sen tai jalkaan. Koron erittäin low HP. Ei ole avikka tässä tilanteessa ehkä se paras ase. Ja siinä taitaa tulla ratkaisun paikat. Ei, koroni on sen verran takana. Ei osu häneen. Yksi. Ja ei! Nick Gaines onnistuu vetämään sitä tasoja. Siinä tekee Nakominai. Nakominai tekee sen ratkaisevan liikkeen tuossa aikaisemmassa vaiheessa. Pudottaa tuolta noin yhden selustasta P250 ja pistää SimCorpin pasmat sekaisin. Sen jälkeen Aistul ja Nick Gaines puolustavat saittia ja saavat otettua telestille 5 runnit. Tässä on nyt on taas sitten pakko osto tulla CC-puolella. Siellä saadaan SimCorpille AK-t ja yksi Mac-10 otettua. Ei mikään huono osto siis. Mutta vähän lähdetään pakottamaan. Jamankia lähtee hakemaan liikkuvia kohteita täältä. Ja saakin sieltä yhden tosi matalaksi. Mutta siellä on 3 kaveria vastassa, joten ei sinne kannata lähteä ihan niinku soitellen sinne. Ja vielä seinän läpi pistetään perään luotajaa vähän kuulutellaan. Koroni on lähtenyt tänne vesistöihin. Hän täällä scouttailee boosteja ja muita ja odottaa sitten infoa. Nakomina on erittäin low HP:llä, damankiakin aika alhaalla, mutta ei ihan niin. Jaffa oli ottanut pikkusen hittiä tuolla noin. Juk on tuolla A-saitilla roskisten takana, hän näkyy täältä näin kuvakulmista. Damankia tulee tänne veteen kanssa ja Jaffa oli kurkkii täältä, jos saisi pikkiä otettua tuolta vessoilta. Hän on tämmönen harmaa mora siinä. Koska siinä on hieno skini, niin se on varmasti terävämpi kuin tavallinen. Näin olen kuullut. Tilanne pysähtyy, 5-5. Pelaajatilanteet ja 45 sekuntia aikaa nyt pitäisi ruveta sitten toimimaan. Siellä on odottamassa, täällä on Nick Gaines odottamassa saitin takana monsterin kulmalla. Häntä ei sitä ole helppo huomata. Hän ei huomaa Jaffolia, sen verran tiukka kulma on, ei huomaa jalkaa. Mutta nyt huomaa, ei, liikkuu sivuun, mutta näkikö Jaffoli hänet? Näkikö Jaffoli hänet? Ei, Nick Gaines sai tuijotin aseman, mutta korona on siinä vettävästi treidaamassa. 3 on A-saitilla, B-saitilla tulee sieltä auki, mutta Aistuli on täällä Heavenissä. Heavenly Sniper täällä tekemässä kovaa duunia. Ja pistää luotia. Flassi pudottaa, Frag Petersen pudottaa Jukin sieltä alhaalta ja tämän Aistuli. Ja erittäin low HP, Nakominai umpila siellä sitten tekemässä kovaa duunia. Yrittävät ottaa saittia takaisin haltuun, mutta B-saitti ei ole helppo ottaa. Mjölk pudottaa Aistulin, avikka jää sinne. Ja nyt on enää sitten Nakominai täällä Heavenissä. Käykö hän hakemassa avikan? Jos hän käy tuon avikan hakemassa tuota Aistulin, mikä tietysti on arvokas ase. Ja varmasti tässä taloustilanteessa, mikä on Terestellä tällä hetkellä tässä pelissä erittäin heikko. Heillä ei ole varaa ostaa missään nimessä seuraavassa rundissa.
ei aivan spottaa flassia sieltä, melkein saisi pudotuksesta tehtyä 600 pankkiin, mutta ei. Ja oi, nyt oli tarkka! Avikka lentää pomiräjähdyksen voimasta hänen lähelleen, hän saa sen otettua ja siinä oli kyllä tarkka. 2 HP:tä oli ja yksi HP menee tuohon pommiin. Se kyllä Nako minä aion telestellä selvästikin tuollaisessa jonkunlaisessa data-analyysin hommissa, koska nyt oli laskettu ja hänen avatarinsa kertoo kaiken. Tämä pitkä ilme tuossa on vaan, että mitäs ihmeellistä tuossa oli. Sieltä pistetään tulet tuonne rampille ja sitten lähdetään hakemaan. Siellä on aistuilla nyt avikka. Hän pistää jaffulia jalkaan seinän läpi ilmeisesti, tuli sen verran vähän damagea. Damagea on täällä näin. Frank Petersen pudottaa sieltä jaffulia, mutta Elm Jölk on sitten treidaamassa. Täällä ollaan sitten tekemässä vahinkoa. Frank Petersen pudottaa flassin, mutta sitten damagea vihdoinkin hän saa hänet pois. Sen on Frank Petersen ottanut 2 häkkiä jo. Nyt Juk täkää sitten Mjölkkiä siinä. Vaarallisia pistoleja, mutta 3-2. Siellä on aistulle kumminkin avikka, joten tämä on tiedossa varmasti. Tai ainakin epäillään, että näin voi käydä. Aistulu pudottaa koronin Silvanin B-saitilta ja 2-2 tilanteessa mennään. Että on erittäin tiukkaa vääntöä. Elmi Jölk ottaa Nakovinain pois. Ja nyt on sitten Aistulu yksin. A-saitti ja lähtee varmasti puolustamaan sinne, niin kova kiire tulee, että ehtii sinne ajoissa, ehtii pitämään kulmia lähietäisyydeltä, jotta ei joudu juoksemaan. Sinne Mjölk heittää flasit sinne, ja Aistul on silmä tarkkana savussa, kirvelee vähän sen, mutta se oli tietysti hyvä hämmö Mjölkiltä, ja oikeasti he ovat menossa jo B-saitille kovaa vauhtia. Pommi menee siellä alas, ja nyt Aistul viimeistään tietää, että voi tässä. Hänen lähestyy aseen tapputilasta. 20 fragin päästä on leet statsit aseessa. Se on erittäin hyvä. Se ensitarra kiikarissa antaa tämmöistä allumaista tarkkuutta. Ja Aistul säästää avikon. Hyvin epätodennäköistä, että Mjölk tai Damankia lähtevät häntä hakemaan tuolta. Mjölk 3 häkkiä tuossa ekorundi vastassa tietysti, että hyvä, todella hyvä ekorundi telestä, saadaan 3 asetta pois. Ja säästetään tämä avikka, millä siihen lähdettiinkin. Mutta ei siitä nyt ihan vahvaa tuleja tulee. Kyllä säästörundi varmasti tästä nyt seuraavasta. Ei usko, että lähtevät pakko ostamaan tässä vaiheessa. Hiljaa hyvä tulee. Ja sillä lailla. Ja sieltä lähtee sitten pikkuhiljaa etenemään telesten joukkoja tänne A-longille. 5 miehen stäkkiä sinne, mutta siellä ei ole tällä hetkellä ketään vastassa vessoilla ja muuta. He ovat odottamassa täällä. Täältä löytyy Jaffuli. Näyttää ensimmältä kontaktipinnalta. Siellä on Frank Petersen pahamainen kaveri vastassa, mutta Elm Jörg hoitaa hänet pois päiväjärjestyksestä. Muutkin löytyvät täältä vessoilta. Tässä on heti Juk kulman takana, kunhan vaan uskaltaa kukaan kurkata sieltä. Juk kuulee askeleet varmasti. Fiksusti odottaa kärsivällisesti. Mutta se oli hämy ja nyt hän paljastaa sen. Pistää pari luotia selkään, eikä tiedä mistä tulee noin äänävaimot kurit. Mutta Nick Gaines maksaa tästä. Nako Minai lähtee hunttaamaan. Tulee sieltä. Antaa pari askelta, mutta kaverit eivät pysähdy, eivät jää odottelemaan. Damankee viimeistä kaverina ja pistää 2, niin kollateraalit vaan sieltä, niin Aistul viimeisenä kaverina jälleen. Avikka säilyy hänellä, mutta se ei nyt häntä paljoa tässä lohduta, kun SimCorp ottaa 7. erän tällä ensimmäisellä puoliskolla. Jos SimCorp vie myös viimeisen erän, niin se tarkoittaa sitä, että puolisko on heille käytännössä, tarkoittaa, että se on heille oikeastaan voitettu. Heillä on nyt täydet aseet, heillä on hyvin rahaa. Ja nyt hontataan sitten Aistulin avikkaa pois. Ja sieltä koron tuleekin. Koron tulee tuolta leikkikentän läpi, kun leikkiä vaan ottaa avikan siitä. Ja säästää sen omalle tiimilleen. Ja nyt toisella tiimillä on avikkaan kyllä rahaa, mutta sieltä tuleekin tuplat avikat. Totta kai. What me worry. Noniin. Tupla avikat siis. Ja nyt lähdetään sitten rakentamaan jännitysnäytelmää ensimmäisen puolen ajan viimeiselle rundille.
Crack Petersen maksaa kumminkin Jaffulin avikan hinnan. Tämähän on Ice Toolin avikka, jolla tehdään hänestä esimerkki siihen, että ei kannata vastustaa. Resistance is futile. Nick Gaines, verenhimoinen ilme kasvoillaan jälleen kerran, odottaa täällä Monsterin ja Constructionin välissä tai B-saitilla. Kuuntelee ääniä, odottaa infoa. Mjölkin kanssa seinä läpi paukuttelu taistelussa häviää Mjölkille sen kahdella HP:lla, toiselle jää 96, melkein 1 HP. Aina kun matchmakingissa minulle huudetaan 1 HP, niin tätä se käytännössä tarkoittaa. Selvä, niin ollaankin lähdetty jo A-saitille, täällä on Ice Tool pitää kulman kiinni, Damakeen lähtee vaihtoon. Hänen kumppaninaan siellä on Nakomi Nai, löytyy sitä aikaisemminkin hänen taisteluparinaan. Jaffuli tulee avikalla, mutta hänet hätistetään pois, kirjoitetaan auton takana varmasti yksi. Siellä ottaa Nakomi Nai vähän osumaan, saattaisi Mjölkin alassa, mutta Flassi on sitten avikalla. Nyt tupla avikka heillä. Ja nyt ei ole mitään syytä säästää, onko tupla avikka hyvä tähän tilanteeseen, en osaa sanoa. Ainakin kulmat on melko hyvin kiinni. Ai, sieltä Juk kurkkaa sieltä ja sit lähtee Juk. Ja nyt Nick Gaines saa sitä Flassin alas. Ja sieltä lähtee sitten Koron alas. Ja nyt on enää Jaffuli, mutta Jaffulilla on kulma kiinni Longilta. Ja hän pistää tässä näin. Päästää tässä näin, siellä ei haluta antaa enempää rundeja SimCorpille, mutta valitettavasti se ei muuta mitään. Ja mitä? Mitä silmäni näkevät? Tripla avikka. Ei tää edes vielä vika rundi tällä puolella. Nyt on kyllä next level tactics. Next level tactics tässä näin. Hei, pahoittelen muuta, että SimCorpin logoa, se ei mahdu tuohon boksiin, koska se on väärän kokoinen. Joten se ei ole aivan kohdallaan siellä minun aikatauluni. Ja tarkat silmäni eivät toimineet yhdessä tässä tilanteessa. Koronotta, Frank Pedersen toisena aistuu, on pudottanut Mjölkin, Damankee treidaamassa välittömästi siellä. Ja nytten sitten on täällä vielä Nakomi Nai ja Juk pitämässä kiinni. Näytäkö Nick Gaines täällä näin. Nakomi Nai on täällä konnektorissa. Puolustus on aivan paikalla. Täytyy CZ, murhaavan tarkka ja tehokas ase. Tulinopeus hirvittävä. Sitten ei huomata Nakomi Naita. Sitten Nakomi Nai tekee hienot temput. Siitä ottaa avikan vielä käteen ja saa pomminkin haltuun siellä. Olikohan Flassi ja Damankee. Ketkähän ne olivat, jotka siinä putosi? Putosi siinä niin. Flassi on ainakin toinen, koska avikka löytyy sieltä. Ja granaattia perään Nakomi Nai oli aika low HP. Ja nyt polttopullo vähän pakottaa sitten pois. Koroni on pikkusen nopeampi. On, mutta Nick Gaines on sitten treidaamassa tuolla AK:lla, minkä Nakomi Nai saa sinne myöskin tiputettua. Nyt on enää Jaffuli sitten viimeisenä kaverina. Tietää, että kaveri löytyy, mutta ai. Siinä on jokinlainen piikkisotti. Ai, Nick Gaines tulee ja sulkee. Ottaa. No niin, otetaan sieltä avikkoa. Toinen saa AK, sitten sieltä ei löydy toista avikkaa, mutta en tiedä, olisikin myöskään ollut haluttu tavoite. Ja Teleste kiipeää sieltä Nakomi Nain kovalla suorituksella. Siellä myös Ice Tool ja Ice Tool tekee myös työtulla, muistaakseni Ice Tool ja olisiko ollut Frag Petersen tekevät työtulla B-saitin Constructionilla ja saavat sieltä yhden kaverin pois pudotettua heti. Ja nyt sitten lähdetään tekemään jonkunlaista erilaista taktiikkaa. Ehkä tällainen Damage on vedessä jälleen Koronin kanssa. Koronilta löytyy vain Tech 9. Viimeinen rundi ensimmäisellä puolella. Tämän jälkeen vaihtaa puoli ja rahat vedetään sileeksi. Ei ole mitään syytä säästää. Kaikki vaan sileeksi. Tänään on puolenvaihtobileet. Frag Petersen vessoissa. Häntä tuossa vastaan Jaffuli. Elmjölk tuttuun tapaan Longilta. Spottaako boostin siellä? Siellä yrittää Frag Petersen hyppiä kovasti olla boostissa tässä näin. Spottaa kyllä Jaffulinta vessoista, mutta Mjölkillä on nyt hyvä kulma tähän näin. Lassi ottaa sitä ilmeisesti leg shottia vaikuttaisi avikasta. Jaffuli kanssa. Nyt kuulee Mjölk latausäänet. Ja nyt näkee, kuka siinä latasi. Nakomi Nai, Ice Tool, tuttu pari täällä
Täällä sai kyllä. Siinä melkein kaksi kaveria lähtee. Nakomina ja Aistur muomatottavasti miehen. Yhden häkin miehen, mutta Damanki on treenaamassa. Korone lähtee pistämään pommia maahan. Jörkki ottaa Aistulin pois. Ja nyt on sitten Nick Gainsillä ja Jukilla, jotka tulevat täältä B-sideilta takaisin tänne A:lle ottamaan reteikkiä. Niin kova tehtävä edessä. Ei ole tarkkaa tietoa, mistä vihut löytyvät. Melko hyvä aavistus, että vessoja lähellä yksi ja sitten longilla yksi. Ja yksi on sitten jommassa kummassa näistä. Voi olla tietysti pankissakin. Mutta en usko, koska sieltä tuli Nick Gaines, taisi tulla, olisiko hän tullut sieltä läpi. Damanki ottaa Jukin alas, Nick Gaines putoaa Koronille, joka tulla Tech9illa sieltä sitten kyljestä näpyttää hänet. Ja niin vie SimCorp ensimmäisen puolen 96 nimiinsä. Puolenvaihto tapahtuu ja katsotaan, pääseekö siinä sitten telestä kiipeämään takaisin vai tapahtuuko jotain muuta jännää sillä välin. Noin. No niin, sitten. Nick Gaines ottaa siinä välissä kuitenkin flassin alas ja 2-4. Nick Gaines ottaa myös damagean alas. Nyt spotataan sitten sieltä. Sieltä lähestyy kaverit ja Nick Gaines jää yksin. Ei kerkiä Nakominai. Nakominai tai sitten kaverit splänttäämään siinä valitettavasti. Ja pommit jäävät sitten. Pommit jäävät splänttäämättä ja siinä vie SimCorp erittäin, erittäin nopea tempoisen erän pois. Pois sitten tuolta noin hallinnasta. Noin. Siellä on ostettu famakset, umpit ja sen semmoset SimCorpille. Ja sitten toisella puolella mennään Riikillä B250-umppilinjalla. Siellä on Nick Gaines lähtenyt tuohon umpiin sijoittamaan. Hän sai ehkä sen verran enemmän rahaa tuossa, kun otti pari häkkiä, että pystyy lähteä sitten sijoittamaan tämmöiseenkin aseeseen. Hidas pistolirunti lähestyminen, näitä rakentaa stackia tänne, näitä haetaan infoa, siellä on boostissa kaveri, siellä on boostissa Frag Piresen, mutta Koron on valmiina, Koron löytyy tästä heti ja spottaa pään sieltä ja Frag Piresen, sitä tulee sitten Fragged Peterson. Hän saa infoa, mutta info maksaa hänelle hänen henkensä ja ei sitten lähdetä sitten sen enempää. Elmjölk lähtee täällä rotateen, mutta vähän lähtee haastamaan rohkeasti, pystytään perääntymään tilanteesta, Aistul tulee ja vetää sitten nätisti sieltä Deagle-kaverin alas ja ei siinä sen kummempaa. Jas. Siellä on striimin päässä jotain haasteita ilmeisesti. Jaha, SimCorp vie sillä venin, kun ihmettelee mitä tätä oikein tapahtuu, niin vie erään oikein mallikkaasti, mutta ei lohduta minua tällä hetkellä, kun jotain haasteita tulee ilmeisesti pitsin päässä. Noin. No niin, nyt päästään takaisin, sillä serverit pudotti minut ilmeisesti pois sitä kesken lähetyksen, mikä on tietysti aina miellyttävää. Täällä päässä ei droppeja ole. Olen nähtävissä. SimCorp vei sen äsken siellä, mutta Frag Peiressen lähtee tätä B250-runnia A-longilta. Siellä tulee viiden miehen juna, joka kääntyy kuitenkin siihen, että Frag Peiressen, eli veturi jatkaa matkaa ja vaunut jää matkalle. Nekin käy joskus. Ja Mjölk ottaa Nakominain pois. Frag Peiressen ryttää pois savusta, mutta ei löydä ja jää sitten sinne matkalle. Ice tuli pudottaa Mjölkin, mutta Damanke on sitten välittömästi treidaamassa. Siellä on saatu kaksi kaveria pudotettua, nyt Juk putoaa kanssa, Damanke on puskenut tuohon longille piikkaamaan, pommi jää sinne, Nick Gaines, Deagle-miehenä tässä näin. Mutta
Mutta Deagle ei ehkä ole kuitenkaan hänen ykkösaseensa. Ja sillä välin Flassi on kiertänyt tuolta vessoista yhdessä Damankien kanssa Flassi on kiertänyt yhdessä Koronin kanssa selkää sieltä ja saavat hänet naputettua helposti pois tästä tilanteesta. Ja SimCorp ottaa siinä hyvin vauhdikkaassa erässä sitten ja hyvässä anti-eko-puolustuksessa saa otettua siitä sitten alas tämän rynnäkön ja pystyvät puolustamaan sitten erittäin helpon näköisesti sitten loppulopuksi tätä rynnäkköä. Pari kaveria saadaan alas, mutta ei kuitenkaan mitään hirveitä tapahdu. Nakominai putoaa sillä välin siellä, saa yhden kaverin alas, Aistuli ottaa Mielkin pois ja sitten saadaan T-puolelle etulyöntiasema, nyt on Telestellä sitten comebackin paikka. Aistuli täällä näin, Avikalla tehnyt erittäin vakuuttavaa duunia. Ovat myös suoraan Koronin syliin, Koroni odottaa tässä savussa. Savu on hyvä, mutta Juk ja Frack Piresen tulevat sieltä läpi sitten flashyt naamalla, ei kerkeä ihan ajoissa. Ja Damankin viimeisenä kaverina sitten A-saitilla ei mitään toivoa, eikä heillä ole myöskään rahaa. Kalliksi ovat tulleet noi rundit, ei ole mitään rahaa eikä mitään muutakaan. Ja joudutaan perääntymään tästä tilanteesta hänen toimestaan. Hänellä on tuommoinen muikia ilme tuossa avatarissaan. Tällä kertaa se meni niin, mutta mä tuun takas. Vannoin kostoa, hän piiloutuu leikkikentälle keinujen ja kiipeilyseinän väliin. Näkö minä ainoana pudotettuna kaverina ja erittäin hyvä nopea rundi Telesteltä. Saavat otettua alueet haltuun, eivät anna periksi, puskevat siellä valmiina ottamaan treidejä. Ei saa nytten sitten SimCorp pysäytettyä tätä rynnistystä ja sieltä lähtee vähän sekalainen osto sitten. Lähtee M4:stä Famaksen, kahta M4:sta Famasta Deagleä ja sitten ihan vaan Flassilla USBS. Katsotaan mitä sillä saadaan aikaan. Sillä välin ketä sillä on? Täällä on Flassi nyt saitilla. Siellä on Nakominai tuolla veressä. Juk Monsterin lähellä. Konnektorista löytyy Nick Gaines kuvassa. Koron samassa paikassa. Ottaa Jukilta vähän siinä luotia nassukkaan ja lähtee perääntymään. Ei lähde haastamaan ehkä uudestaan noilla HP:illa. AK teki tällä kertaa enemmän damagea ja Koron heittää sitten aseen siitä Flassille, jolla on täydet HP ja pystyy sitten täten paremmin hyödyntämään asetta, kun ei putoa heti ensimmäistä luodista välttämättä. Juk ottaa asumaan Flassilta. Eli juuri tuo vaihdettu ase tuossa äsken tekee hyvin tärkeää duunia. Nakominai tulee haastamaan, pistää seinän läpi sieltä vähän sarjaa, mutta se ei löydä ketään. Silloin Nick Gaines lähtee tätä ottaa vessuilta Jaffulin pois. Hänen takana Aistul hakee piikkiä tuolta A-saitilta, sieltä ei löydy kuitenkaan piikittavaa. Siellä on piilossa Damankee kuorma-auton takana. Myös Elm Jölk saitille tulossa täältä. 42 sekuntia aikaa, löytyy vielä hyvin aikaa. Silloin meni Koron pistää selkään USPS:llä tuolla. Ottaa Jukin pois, Jukhan oli low HP ensimmäisesti Koronin matalaksi, mutta sitten Nick Gaines ottaa Damankeen pois. Ei saa M. Jörg Nick Gainsia pois, Nick Gaines on gaining momentum. Lainatakseni erästä jääkiekko-personaalisuutta, joo 4K. Ja jos olisi matchmaking, niin se huuto olisi hirveä, mun eissi. Mutta ei varmasti huuda sitä, vaan on iloinen siitä, että Nakominai pistää Flassin pois. Siellä jää 4 kaveria henkiin ja erittäin vakuuttava rundi Telesteltä, ei anneta tälle pakko-ostolle tilaa, ei anneta tilaa näille tämmöisille puolittaisille ostoille, vaan pidetään kiinni aseista, toimitaan tiiminä, otetaan treidit ja ei jätetä kaveria yksin sinne niin ihmettelemään, että miksi, missä kaverit on ja missä vihu on, vaan infot on haettu. Mutta nyt tulee nopea B-execute, onko sillä valmiina? Siellä on Damankee, spottaa sitä, vihut lähestyy. Perestä löytyy yksi kaveri, Nick Gaines, Nakominai, kaikit mieheen. Nick Gaines, tässä herra sankari, pyörii tää hullora. Ja Jaffuli viimeisenä jäljellä. Tulee flashyn läpi sieltä ja Juk puolustaa siellä, ei mene tähän halpaan, vaan kääntää pään pois. Flashbang ei toimi, jos ei sitä katso suoraan päin. Kaikki tietää sen. Ja Juk pistää sitten viimeisen luodin SimCorpin 13 rundin toivojen arkkuun.
Mutta nyt on uusi erä taas kaikilla M4-set siellä puolella. Aistuu jatkaa avikalla. Vahvaa pankkia on nyt rakentamassa Nikki ensinnäkin yli 10 000 dollaria. Ja Frack piirissä myös lähes 9 000 samalla kuin Nakamin Ai. Telestalla vahva pankki. Ja Simcorpilla on vahva sijoitus lähes kaikella omaisuudellaan tähän rundiin. Juk, tuommoinen pieni lääketieteellisen käärmeen näköinen kuvio tuossa noin. Hän ei kuitenkaan ole näyttäytynyt missään vaiheessa tässä matsissa lääkimiehen roolissa, vaan pikemminkin tehnyt ihan erilaista duunia. Siellä lähtee Frack Peterson ottaa Nakomin aina alas, Elmjörk ottaa tradit sieltä, Aistul ottaa Jafflin pois, Tamankee pistää sitten Nick Gainsin matalaksi, ja Aistul viimeisenä kaverina. Hän tuossa ensimmäkin puolella oli hyvä tekemään avikalla sitten näitä perääntymisliikkeitä, kun tarve sen vaati, ei lähtenyt turhaan fiidaamaan kavereille AVPtä. Nyt hän kohtaa Elmjörkin, ei saa kulmaa kiinni, Jörk pistää siinä menemään, aistuu, taistelee pitäkseen asetta vielä hallussaan. Ja ei aivan, sieltä tulee Davankee. Davankee tulee sieltä ja Mjölk hakee sitä avikan, jättää siihen AK:n. Mutta meillä on erittäin lyhkäiset nämä rundien loppuajat. Ei olla missään matchmakingissa, vaan ollaan competitive settingeissä. Ja ei kerkiä nyt sieltä valitettavasti Davankee AK:ta sitä ottamaan. Mutta Jafuli on yhden käynyt kyllä hakemassa. Ja pankkiahan löytyy, Telesteltä löytyy varmasti pankkia. Sitten on Nakomin Ai kutsunut pausen. Elmjörk sanoo, että et kuole, tai sitten osu. Tämä on totta. Jos ei osu, ei kuole. Jos osu, kuolee. Paitsi, jos toinen osuu paremmin. Tai ensi. Paremmin. Sillä. Tälle. Tämän ammattimaisen selostuksen teille tarjoaa allekin. Hei, jos te kiinnostaa muukin CS, niin tämän ottelun jälkeen tuossa kello 9 alkaa EFICO Zero versus Volt Academy tuolta nelosdivarista. Myöskin tiukkaa vääntöä siellä luvassa, mutta ei ehkä kuitenkaan divari kakkosen tasoa, sillä tämä on jo ihan kova CS täällä kanssa tarjolla. Ei sillä, että sielläkin olisi, mutta kyllä tässä tasoero on nähtävissä näissä tiimien strategioissa ja kuvioissa selvästikin aina välillä. Koron jälleen täällä Monsterin kulmilla. Siellä on Juk ottanut vähän jotain luotia nahkaan. Savut pistetään sinne suojaksi. Granaattia pikkusen perään. Koroni haukkaa sen yhden damagen sieltä. Nakomin Ai ottaa kanssa granaatista naamaan. Siinä on naama. Naaman osun kärsällä nyt siitä ihan selvästi. Yrittää pitää naaman peruslukemia, kun heittelee Moltovia sieltä. Vielä tulee granaattia naamaan. Sitten lähtee Frat Petersen siitä, mutta Koron pitää kulman kiinni Elmölkin kanssa. Hän putoaa, mutta Nick Gainson sitten tulee täältä verestä. Ja Nick Gainson jälleen, hän on toinen selviytyjistä täältä Telesten puolella. Granaatti niska. Mistä näitä granaatteja oikein löytyy? Nämä ihmiset viskoo näitä ihan joka päivä. Jaffuli, Damankee, täysissä HP:ssa, Nick Gains, 17 HP. Mutta se on kaksi laukausta. Ei siinä HP:lla pelata. Spottaa Damankeen päälle. Nyt spottaa sitten sieltä Jaffulin. Tekee tähän damagea. Tietää, että toinen on veressä. Ai ne! Nyt. Vielä niitä granaatteja löytyy. Nyt löytyy vielä yksi incendiari löytyy. Granaatit on sentään loppu. Spottaa Damankeen sieltä verestä. Saa tämän alas seinän läpi. Ja nyt on Jaffuli. Jaffulikin putosi aikaisemmin low HP:ksi. Nyt on saa sitten Nick ensin aikavista granaattia. Granaatin ääni peittää mahdollisesti kokonaan tämän plantin. Ja nyt pidetään kyllä Nick Gaines kuvissa. Verenhimoisuus on herännyt hänessä. Hän on kuollut. No niin. Se ei ihan lähtenyt menemään. Se flashy ei peittänyt tarpeeksi hyvin kulmaa. Jaffuli tulee läpi. Ja katkoo pommista piuhat. Ottaa sieltä avikan käteen. Aistulin viulun käteen. Ja antaa sen sitten. Taitaa itse asiassa pitää itse sen. Flassilta löytyy toinen. Lassilta löytyy toinen avikka ja sitten lähdetään 15 runtia hakemaan Simcorpilla, mutta onnistuuko Telestä nyt täysin AK-osto heillä? Hyvä suoritus ja lähtee varmaan näyttää, että tällä kertaa A-execute ja Aistulin johdolla tulee flashit ensin. Mennään leikkikentän läpi. Siellä on mennyt konnektoriin. Back-piirissä häntä hidastetaan hiukan tulella. Heittää savut maahan.
Damanke on selkä häneen päin siellä. Jää granaatti kädessä kiinni ja se on Damankeen loppu. Se ei kerkiä vaihtaa. Etulentiasema suuri sellainen. Nytten sitten Telestelle tässä näin. Heillä on nyt varaaminen mennä ja tietävät, että siellä luultavasti on 2-2 jako sitten saiteella. Tai 3-1, jos yksi on täällä NS Heavenissä pitämässä kulmaa kiinni. Flassia taputellaan kulman läpi, mutta Flassi taputtelee takaisin. Ja Flassin taputus on tällä kertaa kovempi. Ei lähde Jaffulla nyt avikka. Avikka shotti siitä, mutta pistää tulet sinne. Siinä toinen huti. Katsotaan miten nyt jatkossa menee. Flassikin on lähtenyt tulemaan tänne saitille. Jamankin osalla alas. Ei ole saitilla M4 kädessä. Aivan Flassyissä. Nakominai pistää sinne luoti Aistulin kanssa yhdessä. Aistuli meidän häkit sieltä. Hän tulee täältä näin. 1 HP. Nyt Flassi. Avikka. 35 helaa. Tämä kääntyy tämä erä. Kyllä Teleste lähtee hakemaan tässä nälkäisesti sitä kakkosia taulukolle. Ja sieltä häntä tulee kaksi lukemaa. Kaksi numeroa on taulukon piste lukemissa. Ja se tarkoittaa sitä, että saadaan sitä rundi otettua. Ja nyt pakotetaan sitten SimCorp taas säästämään rahaa. Paitsi että niin ei käy. Elmjölk ostaa, Jaffoli ostaa, Koron ostaa, Flassi ostaa, Damanke ostaa. Päivityt pistoolit, paitsi Flassi ostavan armorin. Ja sitten Jaffolilla on Scout, tarkka ampuja, kivääri. Heikompi vahinko, mutta sitten nopeampi liikkeinen kuin tämä AVP-kivääri. Elmjölk haastaa siellä, Nakominain häviää, Aistuulikin haastaa siellä Jaffolin toimesta, mutta hän taas sitten voittaa tämän taistelun. Siellä oli Scout versus AVP, ja nyt siinä kävi sitten niin, että AVP hiukan kömpelömpänä vie silti voiton, sillä ei se ole se tikku, mitä sinä käytät, vaan miten sinä sitä käytät, niin sanotusti. Viulu soi, vastustaja itkee, kaunis musiikki, Big Gains saitille, 2 häkkiä siitä, mitä vaan kee viimeisenä kaverina. Armori löytyy, Deagle löytyy, Clutch löytyykö. 1-5. Hän on mies, Deagle ja unelma. Periaatteessa yksi lipas riittäisi. Tämänkin ottaa pikkusen vahinkoa siellä ja se hidastaa hänen menoaan. Frag Pirjasen puske, tämänkin ei kuule jostain sitä mitä askelita ollenkaan. Jättää siihen sitten kulman kaverille ja tarjoaa pään tarjottimelle ja Frag Pirjasen tulee eikä erehdy. Siinä näkyy, että on silmä kovana. On ollut silmä kiinni, kun näitä maalauksia on vedetty, niin näkee ihan hyvin vieläkin. Ei haittaa. 11-14 teistä tulee takaa ajoasemaan. Täällä näin ottaa sitten eriä kiinni. Jos mennään niin kuin aikaisemmin menty, nyt on SimCorpin vuoro viedä erä. Mutta miten menee? Siellä on täysi eko. On hyvin epätodennäköistä, että näin tulisi käymään. Ei ennen kulmatonta, mutta epätodennäköistä. Tereste pitää hyvin kuri. Siellä lähtee Nakominai pistää Flassin alas. Jollekin te reidaa kuitenkin. Ja saadaan yksi ase siellä. Frag Virressä vetää Damankien alas. Siellä ei ihan pistoliluodit nyt osu sitten Frag Pirjasen, niin Jaffuli tulee haastamaan lähelle Frag Pirjasen. On nimensä mukainen mies, spottaa Elmjölkin sieltä. Tämä aistuu myöskin vastassa. Elmjölk tulee läpi. Hänellä oli AK tuossa vietin äsken, nyt vie avikan. Ja lähtee juoksemaan sen kanssa. Ja juoksee kauas, juoksee pitkälle, juoksee B:lle, mutta pommi. Pommi on Nick Gainsin käsillä menossa A:lle. Käsissä täällä näin, ja on hyvin, hyvin epätodennäköistä, että Elmjölk täältä mitään klatsia enää saisi vedettyä, AVP:llä varsinkin, saa kuitenkin vedettyä Jukin alas, tiedetään nyt missä hän on, mutta se ei haittaa, Elmjölk on vähintäänkin haluaa pitää tämän aseen, parempaa vielä jos pystyy ottamaan vastustajalta vähän pyssyjä pois, ja kannattaa muistaa, että tämä oli SimCorpilaisten täysin säästörundi, heillä ei mitään ollut, joten kaikki mitä he saavat on voittoja nyt. Jolek ei odota, että Nick Gaines tulee sieltä näin aikaisessa vaiheessa. Siellä on kyllä pankki kunnossa. Nick Gainesillä 16 tonnia. Se on maksi, mitä tässä pelissä voi olla. Frag Pirjasen 13 tonnia. Ei tarvitse Telesten hirveästi säästellä. Siellä on Nakominai ja varsinkin hiukan alhaisemmissa rahoissa.
mutta se ei haittaa. Siinä on AVV pudotusvyöryt aistuulille. Kaikille löytyy aseita vaikka loppurundeiksi. Simcorpilla ei ole vastaava tilanne. Silläkin saadaan nyt kuitenkin ostokasaan. Mutta nyt jos ei saada runtia taputeltua, niin sitten on vähän heikommat hapet. Mutta Elmjölk avaa aistuulin pois sieltä. Hänellä on tällä kertaa avikka. Ja pitää sen. Ei ole mitään turhia skinejä pistetty tähän AVP:hen. Tietää, että ne irtoaa vaan tuulessa ja heikentää performanssia. Saattavat jopa jäädä ladatessa koneiston väliin ja tehdä jumin, mikä on todella valitettavaa ja epämukavaa. Sieltä lähdetään rakentamaan hitaasti lähtee rakentamaan tilanne. Nick Gaines tulee konnektorista, pitää sitä päällä, yrittää saada kulmia, ei näe mitään vielä. Jälkeen hänet spottaa, mutta laukaus on hiukan perässä. Ei saa otettua Nick Gainsia pois. Hän on erittäin vaarallinen pelaaja Telesten puolella. Tehnyt vahvaa tulosta tässä loppuajasta varsinkin. Hyvin ratkaisevia rundeja. Vetänyt Lassikään purkamassa B:tä. Kaikki ok. Olisi kannattanut katsoa vähän pidempään. Siellä ei enää ole kuin koron. Ja sinne tämä lähtee tuolta vedestä varmasti rakentumaan tämä tilanne. Koron häädetään tynnyrin takaa tulella ja Nick Gaines tulee sieltä tämän kertaa jukin pois. Elmjölk, Nick Gaines lähtee vaihtoon. Mjölk, nyt lähtee huti. Jakomina ja Matt Peterson saivat kovaa työtä kanssa ja 2-2. Aika on aika vähissä. Pommi saadaan kun saadaankin alas. Nyt Mjölk uusti tässä aidan reunalla. Siellä on kanssa AVP vastassa, ei tiedetä ihan varmaksi mistä kaveri löytyy. Sen verran vaan kyykyssä, että ei saada kulmaa. Tiedetään, että molemmat sieltä ovat, koska boost tapahtui. Frag Piirissä on kulma kiinni. Mitä tapahtuu? Jaffuli, saakohan yllätettyä Frag Piirissä? Ei varmasti yllätettyä. Saa pidetty kulma kiinni, mutta sillä vielä Nakominai kerkiää kiertämään selkään. Varmistaa sitten rundin Telestelle. Ja 13-14 siellä on taas sitten joka paikasta Simcorpilla. En tiedä, miten tulee menemään tässä tilanteessa. Nakomina heittää sinne decoit välittömästi maahan ja lähtee siitä sitten ihmettelemään. Täällä on Damankee ja Mjölk täällä näin konnektorissa. Heidät häädetään tulittamalla vähän jokin kanssa ottamatta matseja. Aistuu myös oli siellä, mutta perääntyy ajoissa pois. Ei lähde haastamaan AVP-kiväärillä lähitaisteluun pistoilla ja se ei ole kovinkaan ehkä tämmönen tuottava kuvio. Sitten Nick Gaines vetää Damankin alas, Mjölk treidaamassa täältä näin, mutta hänetkin siellä treidataan. Nick Gaines on siellä tilanteen tasalla. 3-4 tilanteessa mennään, siinä on ekorundi, siellä vähän passipistelee sieltä tuotia menemään tuolta noin ja tekee siinä tietä sillä välin. Jaffuli kuulee ehkä äänet. Saattaa spotata Frag Piirissä, niin joka tulee aika vauhdilla. Kyllä, Frag Piirissä, niin sitä tehtiin siinäkin fragia. 3-3 tilanteessa ollaan nyt ja sitten aistuu pommin kanssa kumminkin lähestyy uhkaavasti A-saittia. Sieltä ei löydy yhtään ketään, se on papaa sinne vaan. Tulet pankkiin, savut roskikselle. Juk ottaa koronin pois Sylvärin selustassa ja 2-3 tilanteessa lähdetään. Lasse tulossa täältä, Jaffuli ottaa Nick Gainsin pois. Saada Jaffuli kuviin. Hänet löytyy AK. Hän sieltä ottaa pari flashbangia. Ai, Juk tekee sillä tärkeää työtä, matala HP:t löytyy. Lassi saa hänet otettua pois ja nyt on aistuu sitten viimeinen kaveria. Just vaihtamassa asetta, mutta kerkii vaihtamaan 700, joka on pahamainen siitä, miten hidas se on ottaa käteen ja ladata. Mutta tällä kertaa se riittää ihan hyvin. Hän saa kuin pidettyä ton aseen käsissä ja saa pidettyä tärkeät elämäpisteet itsellään. 14-14 tilanteessa jännitysnäytelmän paikka. Nyt pitää Mjölkin pistää taas pitkä hörppy ja laittaa
laittaa peli päälle, sillä Aistuli ja kumppanit ovat eivät ole turhaan oman lohkonsa kärjessä, vaan ovat hyvin hyvinkin ansaitusti sinne kiivenneet. Siellä on Frank Pearson namutettu pois. Imyörki on hänet sieltä M4:llä haastanut, mutta rauhallisesti pidetään. Ei lähdetä antamaan mitään etulyöntiasemia. Nyt kuule, ei kuulu Imyörki askeleita. Aivan selvät askeleet kuulosta pihalta, mutta Imyörki ei reagoi niihin. Tai sitten hän, no sanotaan nyt näin, että ehkä minun oma pelaajatasoni ei anna minulle sitä insightia. Se löytyy Freiberg Tarro ja ainakin löytyy Nick Gainsilta sitten tuosta AK:sta ja ymmärrän sen, että se antaa hänelle tämmöistä erikoista ruotsalaista peliälyä. Lohikäärme kuningas itse, Flassi täällä veressä, kurkki aidan takaa, Jaffuli pitää pitkää aata, Elmiolki löytyy vessasta ja nyt tiedetään, että se on B. Korona ottaa jukin alas, Aistuli treidaa, Flassilta Nick Gainsin, Nakomina ei treidaa, 2-3, pommi ei ole vielä maassa, mutta nyt se sinne menee ja se varmasti sinne menee. Ei mitään chanssiä, että saataisiin estettyä, kaverit ovat tuossa A-saitilta ja tuota midistä. Nakomina nappaa kuitenkin granaatista naamaa melko ikävästi. Aistu lennosta damakee pois, Mjölk treidaamassa ja nyt on Aistulilla. Hänellä on AVP siellä, mutta yksi kutihuti voi riittää. Aistu lähtee hakemaan, ei osu, Mjölkki. Hän jos olisi saanut sinne Jaffulin pudotettu, Jaffulin fiksusti AVPn kanssa purkaa eikä lähde haastamaan ykkösen AVP:llä, vaan Mjölk tietää, että siellä on kaveri ottanut vähän asumaan ja lähtee sitten rynnäkkökiväärillä haastamaan, koska sillä on parempi mahdollisuus lähitaistelussa, jos toinen ei ensimmäistä laukausta osu, ja näin tulee käymään. Ja Simcord vie sitten ensimmäisen puoliajan toiseksi viimeisen erän, ja tämä on, tai ainakin toiseksi viimeisen erän, ja nyt sitten mennään. Rahaa on tarpeeksi ihan hyvään ostoon molemmilla. Pikkusen on utility alhaalla ja koronilla ei ole M4:sta ja Mjölkillä ei ole kypärää, mutta Jaffuli avaa Frag Piirressä, niin sieltä pois. Onko tässä ratkaisu? Katsotaan. Ei voi vielä tietää, siellä on kovia kavereita. Kuka tahansa näistä kavereista pystyy kyllä tekemään ratkaisuliikkeitä. Ja Aistul niin aloittaa damakea, lähtee sieltä vessoista. Ja nyt sitten on 4-4 tilanteessa. Mjölk kuitenkin napauttaa Aistulin pois. Nyt on avainpelaajat hakusessa. Kuka pystyy sitten vastaamaan? Siellä on Nick Gaines, Juk ja Nakomina. Kaikki tehnyt kovia pelejä. Varsinkin Nick Gaines tässä lähiaikoinaan kunnostautunut erittäin, erittäin kovissa vedoissa. Mikä tulee olemaan tilanne? Sieltä Mjölkki napauttaa Nick Gainesin pois. Ihan kuin olisi suora linja sinne, niin Flassi pistää jukin pois. Ja nyt Nakoiminai viimeisenä kaverina. 1-4. Clutch or loss. 2 avikkaa vastassa. Easy. No okei. Se näytti aluksi easyltä, mutta ei se ollut ihan niin easyä. SimCorp vie erittäin tiukan kamppailun Telestejä vastaan. 16-14. Ja ottaa siinä 3 pistettä ja nousee 18 pisteeseen lohkossa. Telestä jatkaa vielä kärjessä 21 pistettä, heillä 2 tappiota, kun taas sitten 3 tappiota oli alla SimCorpilla. Mutta tilanne kiristyy ja tässä nähdään, että tasaista vääntöä on. Ei siellä ole hirveitä pullonkauloja siellä kyllä missään. Ja varmasti kovaa vääntöä on molemmilla puolilla. Ja tästä otetaan sitten opiksi ja seuraavassa rundissa taas uutta tekemistä. Kiitos kaikille ja minä jatkan tässä aivan pienen tauon jälkeen sitten välittömästi Nelostivarin pelillä. Palaamme asiaan aivan pian. Yeah.
mikäs tää tämmönen meininki on. Täällähän tulee pöly 2. Welcome, welcome, welcome. And what on earth is this? We are going to Dust 2 with Vault Academy versus Efiko Zero in Division 4. Just a brief moment. I will do a little change on the server settings. There we go. There we go. We are in. All right, and then just the skin. There's some little technical difficulties. I was using another software earlier and it messed up my hotkey, so I have to do every transition by hand. So sorry about that. Everybody's getting ready. Everybody's getting ready. The match is getting ready. And we are going to Dust 2 and we're gonna begin with Knight. We are fighting today in Kanaliiga CS Division 4. Group C with Vault Academy and Efiko Zero, respectively places 4 and 5 in the series. Vault Academy has played 3 games so far. They won 2, lost 1. Efiko Zero has played 4 games, won 2, lost 2. So they're both at 6 points. And this means that this match is very important because it also will affect their the dynamic between them if they end up in the same points at the end of the group stages. We have today on the server, on Efikode Gaming Club, or Efikode Zero as it is in the official parts, we have here Yonka, Aimink, Atihinen, Potato, and Bangholio. The last name might be familiar to you older people who are familiar with the MTV generation culture. All of these names are in the statistics. There's also one name that is not on the server. That's just an upwards arrow, but I'm not sure how that does. But he's not playing today, so I don't have to worry about what that name would be. The statistic revealed to me that Potato, on the contrast to his name, has the highest ADR on the Efikode team, 109.15, followed closely by Bangholio, 93.78. The next best is Atihinen at 74.7. So these two players are the ones to look out for. AWP kills for both their names, so that might explain the higher ADR. Kana rating, Potato goes 1.24, and it's the highest. We are going to knife round on the background, but no worry about that, because we all know that nobody's going to take any headshots in there. But we do notice that Vault has 3 custom knives and Bangholio is the only one with custom knife on Efikode side, so my vote goes to Vault on this, because everybody knows that the sharper knives are the custom knives, because why else would you pay so much for them? What does that mean? Why would you do that? Why? Bangholio opens with sharp knife, Potato next one, Usumi Jara takes down Atihinen, Oda takes down Potato, Aiming, Bangholio, Ode versus Bangholio, and it's Bangholio. He's such a Bangholio with this sharp, pointy little thing. Just pricks away, and hits other people in their no-no zones. That is very naughty. But it takes them the knife, and they can now decide which side do they want to start at. And they want to start on the CT side, of course, because this is a little bit of a CT sided map. If we go to Academy side, they have 5 players. Everybody is on the side. Team Montana, Kench, Kilo, Pysymistara, and Ore. I think that... Well, I'm not sure about that, but let's see later on. If Kench playing on a different name or something, but I know that Kench is in the lineup, but he's not in the statistics. Maybe he hasn't played so far, because the statistics only show the statistics for those players who've actually played in a game. So he probably has to fill in.
or something. No, he has played every game so far. Okay. So it's just the name. Name doesn't. Oh, but he's only. I'm talking horse doo doo. Thank you for following, Vihreä Kula. Welcome. Some shots taken, but none hit. Those the best kind of the worst kind of shots are the ones you don't even take because those cannot hit. So those are the worst ones. Team Montana here in the mid, known for his aggressive playstyle. I call him Tony. I'm not sure is that his name or not, but nobody has corrected me so far. So, the highest ADR on this team goes to Team Montana and then Ore close follow up, almost the same as on the other side. So I'm expecting a very very close match. AWP kills also there. Potato goes down to Pysymys Dada and Kench follows up with Atihinen. The names are so long, I didn't know who to took the trade. And Bangholia falls to Pysymys Dada as well. And we are going here. Pysymys Dada, the clock guy, taking only one damage so far. Yonkha and Aiming push it to the smoke. Here's both of them. And Pysymys Dada, Aiming takes him down, but Team Montana is there to trade immediately. And Walk Academy, very decisively, decides that it's time to go. It's time to be excited. Yonkha takes a little bit of shot from Ore there. Ore has his Moodling gloves ready, and Team Montana Pysymys Dada. In the meantime, where are they? Here they are. There's just a wake of bodies in front of them when they push Long A. There is Bangholio in the smoke, and Team Montana goes down with his USPS. They're not sure where he is, but now they know. Pysymys Dada ready, and Yonkha is the only player left. He has a smile on his face, or had a smile on his face. And World Academy closes the second round in a quick fashion. Pysymys Dada, 7-1-1 statistics in 2 rounds. That is very impressive. Very impressive indeed. He's a new player for World's team. He's shown considerable talent in the game. And they are getting very close to building up here a strong foothold in this map so far. Pysymys Dada again with an opening pick. Ziblad is his gun with a German accent, even though I don't think we're in Germany at the moment. But that's okay. Atihinen waiting there on the other side. He's here with an M4. Waiting. Just waiting. Patiently. I'm sure that's... Pysymys Dada doesn't have an angle. He could have had an angle, but I think that they moved in a way that didn't give them the chance. Now they fight, but Atihinen ends up with the short stick on that one. And here we go. Bangholio falls as well when Team Montana rips him apart with the AK-47. Or the Kalashnikov. I know German, me. Yonkha, again, the last guy alive. Still smiling. He's not wavered by small things. Just this one versus five with just an MP7. Spotted by who else but Team Montana here. Aggressively pushing. He's getting naded. He has Pysymys Dada Ziblad in his hands. And I'm talking about the rifle, not actual blood. Naden. That nade was not optimal, but Ore is there with him. Ore falls. He's between them. Yonkha takes Ore down, but Team Montana is there to take the trade. And all the guns are taken away from Epicode. And this means that they will probably have to go on a bit of a save. They might buy some nades or something. And if FN comes out for Aiming, he has a little bit more money. Yonkha takes out the nade. But nothing that serious. Oh, why'd you look at that? Some idiot has forgot to put their phone on mute. Potato taking a little bit of a clip here when they push through A short, but there's nobody here because the bomb B side is already in boss control. This time the lottery didn't go to them. They guessed wrong. They guessed that it would be an A long push. It wasn't. A
and they are gonna go, but they already heard. Team Montana was here at the doors, and they know. They just kind of needed to fight. Kilo, but Kilo is falling down. Yonka coming from the back. Lucium is data, 2 kills. Ode finishes Potato, and then Team Montana pushes together with him, and it's a clean sweep. No mercy. No mercy is given by World Academy. 4 rounds so far. And it is an A. It is a hold of 3-2. 3 and A, 2 and B. Even though the B side is harder to retake, but it's also easier to defend. So maybe that's why the split is done this way. Fangholio on A short. Potato A long. Atihinen A side. Aiming B, checking out mid. And Yonka pushing. A little bit of a pre-fire. Doesn't find anything. I could swear that those bullets should have hit, but they didn't. He's there fighting with Kilo, but Kilo is not budging. They're using utility. Also, Atihinen has now come to the middle section. Fangholio taking some damage on short, falling back a bit, but coming for a repeat. And Efikode is doing all they can to slow down the attack. Atihinen hears the reloads on the lower tunnel, but he also gives himself away by reloading. Nice Molotov from Team Montana. Closes out the close angle, and they get on top of the box and to the A short via cover of the smoke. Flashbang spots Fangholio. Usumi's Dada is there to take him down. Saves Team Montana's life. Usumi's Dada also takes down Potato. Team Montana falls to Atihinen, who's come back from the middle. But Kilo is there now for the trade again. Trades are working well for Wolf in this. Aiming takes down Usumi's Dada, but nobody remembers. Check the clock. The terrorist side runs out of time, and they lose a round by default just by forgetting to plant the bomb. Many of the Vault player names seem oddly familiar, and that is because Vault has 2 teams in the same group because of lottery. And it's unfortunate. This has been discussed widely, so it's not something that nobody actually wanted, but it's something that we couldn't change at the moment we spotted the possible dilemma. And because of the current situation with isolation and some of the Vault players not having their own gaming PCs, they are unable to field the full teams that they have, so they have to substitute with each team, unfortunately. So this is a exceptional situation, but let's not go too much into that, because we're here to play Counter-Strike. We're not here to talk about some nasty little life forms that viruses are supposed to be. All right. Atihinen falls, Kench takes him down, Fangholio is there to trade. Let's take Fangholio into the picture. He is here. He has his aiming glasses on, as you can see from his avatar. Aiming, doing the work. Dropping Ode and dropping Kilo. Ode's gloves were not ready for that moodling. And he will not be successful in taking that. Who takes the AVP? Ode's AVP goes to Potato. There he is, like, whoa, I got an AVP. That's so cool, guys. He is ready. Thank you, Motherboy, for following. This quality content here.
very quiet here in the darkness. Everything is about to happen. Nate goes to Oda's feet. For some reason, he's still using the TSM logo. I'm not sure if he's a fan. I think that's the TSM logo, is it? Oda with 112 stats so far. Yusumistara has a lot of card carrying here, but Ore has his gloves now ready. Or are they? Kimontana takes the aiming up in his trade. Kimontana again. Yonka takes down Kimontana. Kilo is there for the trade. 3 against 2. Ore is 4 HP, but with 4 HP you can do a lot of damage. And let's see this flank. Akench. Spray. Tap. And Bungholio is there to take down Kilo and as well as T-Montana, I believe. But Bungholio versus Kench is what's going to happen now. Bungholio has the bomb, but he doesn't have the freedom of movement. But he has the angle down and Kench falls first. Doesn't even get a shutout, I think. And that is the round for Efficode Gaming, who's making a comeback on this Division 4 Group C match. Both teams on 6 points, both teams with 2 wins. Efficode has played 4 games, 2 losses. Water Gaming has played 3 games and 1 loss, therefore. But that doesn't mean anything yet, because both of them can go to 9 points. And that's all that matters. It's of course more important to Efficode because they already played more games, so they have less chance to go there. Kilo taking a fight with Yonka, both coming out alive and unscathed. Bungholio, I think he spots T-Montana there, jumping and rotating. Thank you for rolling pineapple salad. Welcome to the channel. Kench takes down Potato on A-Long and opens up that, but Bungholio is there to rotate immediately with the AUG. Simpolin. In Poland? Yes. And waits for the smoke to land. He hears the... Oh! That was close. Spots one guy through the smoke, but I don't think he spots... He spots Kench there, but Kench unfortunately misses the shots. He had a perfect opportunity. T-Montana coming from behind. Atihine falling as well. T-Montana, who's on fire today. Almost literally as that Molotov flies nearly by. Yusumistara coming alive again, taking down Aiming and Yonka, the survivor, the 9 lives of the team, is holding on to his gun. They don't have a lot of money. They just won, they did won 3 rounds in a row, but those rounds were not rounds that they managed to save a lot of their weapons. So this means that they have to buy. They have to buy something only. Well, I don't think that they're gonna buy at all, actually, since Yonka also falls. They lose all the weapons, and then that means that 2 of their players are unable to buy even a decent set, so they, only some of them will buy better pistols. I think that Potato and Aiming buy FN and P250. Potato has a flashbang. Means from now, they take down Kench, they take down Kilo. Ore is there to take trades. Ore takes 2 trades, but falls down low. Takes down Aiming. Holds on tightly. Potato, last player alive. P250, very dangerous gun close by. Takes down Ore. He has 3 kills to his name, and he just needs an ace to win. Or if they run out of time, but I don't think that's going to happen this time, as Yusumistara is there on the B side to plant the bomb. And this is not going to be easy for Potato. Thank you, Lowski Elite, for following. Welcome to the channel. Potato is like, oh guys, I'm just going to go here in the pit and save this AK, because we're going to need it. This round means that they are taking a second consecutive loss, and their loss bonus is rising up. Since they did save now, they are going to have a proper buy next round, and
The money situation on Vault's side is not that strong. They managed to save two guns, but only two players get substantial cash. Kent is down to $100 so far. He does get 3,500 bonus by when they win by exploding the bomb, but still only there's two players with low cash, and if they lose this round, they will not have a huge buy. They will have three players on low-ish cash. They may be able to buy if Team Montana and Pushmistera make some nice drops, but nothing very, very exuberant in either case. Potato taking an angle on the car near A-long. They have very solo lockdowns, and let's see. As Team Montana comes, what is the solution of Bungholio? Bungholio falls back a bit. But Ore, Müller in gloves ready, comes through. Spots Potato on the side. Atihinen is there. Low, Pysymistera coming as well. Potato going over there, but Kilo making the work. Potato falls to him, and Yonka, again, the sole survivor of the B site. Yonka is gonna be meeting Kench and maybe Kilo very soon. Terrorists win. Hits Kilo, takes him down. Kench doesn't come out of the hiding, manages to save his gun, and Yonka manages to dink the economy of Vault Academy a little bit. But that also means that That also means that Vault Academy takes the 7th round. They have money now, and it also means that Efficode has to do a little bit of a half buy. There's two SMGs. Grenade comes to the face of Kench, but he has his halberd and helmet ready, aiming, laughing at like, how can I miss that shot? Kench there, very low HP, might be burning alive, but the fire doesn't touch his armor, stays alive. Yonka, the survivor of the team, aiming, takes down Ore, but Team Montana is there to trade, and the importance of the trades is clear here. Team Montana. Does Bungholio hear him, or does Team Montana hear him? Kench takes down Yonka, doesn't survive this time. Atihinen and Bungholio there left, but Team Montana is ready when the smoke dissipates. He spotted Kilo holding the doors, not peeking wide so far, but Atihinen is expecting that he would at some point, and maybe he will get greedy, maybe he will. Oh! No, it's Atihinen gets greedy, and Kilo there to shut it down. Statistics reveal to us that Pysymistera and Team Montana have been three key elements for Vault Academy's scoreline 8-3 in the Dust 2 map at the moment. And if Efficode manages to close them out, I think Potato was one of the top. He was the top damage dealer in Efficode's side. He hasn't been able to perform maybe his normal level. Hello. May takes down two in a very desperate situation, does lose the AK, but considering that he was caught with a grenade in his hand, well, better that than something else, but he still manages to take down two players, and that will hurt the push quite a bit. Bungholio here with 5.7, it's a magnificent gun.
Key Montana is ready. Doesn't even budge. Potato and Yonka. They do have that one AK. I'm not sure what they want to do with it. Young Potato takes down Ore. But Pyssymies Dera, AWP man here, is there in for the trade. Yonka, Soul Survivor, again. Man of Nine Knives. The smile of a cat. Delivers the AK to his team and says, guys, you know, you actually have to stay alive to be able to carry stuff to the next round. This buying stuff, it's getting really, really, like, do you imagine the taxes on this? Team Montana hoping there for somebody to cross, as well as Pyssymies Dera to cross without smoke. Montana pushing through the smoke, doesn't nail the shots at first, but Bungholio then finally falls. No info went to Atihinen, who was surprised with his gun on in the wrong direction. And now Team Montana is going for Potato. Potato did take down Kilo and Ore when they were pushing through this A-long, but that doesn't mean much when Team Montana with 3 kills so far. Takes Bungholio's AWP. Oh, the sandbags. Aiming does fall after all. And now Pyssymies Dera and Team Montana with AWP is holding inside, but Pyssymies Dera does manage to close it out pretty cleanly by using the Deagle on the close distance. And there was a save. The game notices that, hey, yeah, that's a save, Team Montana. Somebody owes somebody a bat on the back. Or something else. I don't know how you exchange favors these days. Virtual pat. Maybe a Zoom chat where you tap somebody webcam. Potato fighting here. Atihinen burning Team Montana alive. Ore trading Yonka away on B-side. And now B-side is real. Ore takes down aiming. Was gonna do some nice shots. Ore falls very low. But he has two players against him, and he doesn't, unfortunately, stand a chance in this situation. Kent has made a rotate on A. Atihinen falling bravely. Bungholio coming to the back, taking down one, taking down two. Now Kent is the last player coming to the side. Nice nade, but Kent, unfortunately, doesn't manage to do the rest of the damage required, and it is going to be the fourth round for Epicord Gaming, and then we are going to the last round of the first half. This is going to be exciting, guys, because if Epicord can take this, it'll give them a fighting chance, but if they can't take this, then the pistol round will be very, very it's going to be very crucial for them anyway, because it's a little bit of random. Oh, and Vault Academy, 3 out of snipers. This is going to be dirty. No hits. All that money. They do have the other guns over there. They were just gonna go for the door spam, but it fails completely. As one would expect. Sometimes it hits, but more often than not, doesn't have much of a result. Kilo pushing here, taking a nade to the face. Grenades are not dangerous if you take them straight to the face. Only 20 damage with a helmet. You should try that someday. Not. Atihinen behind the smoke. Kilo spotted him, I think. Atihinen is dog. And manages to nail down the shots. 3 HP left. In the meantime, Kench takes down Potato in the middle. Very low HP on him as well. But it's a 4-on-4. Damage wise, both teams are pretty equal. Team Montana takes down Yonka in the meantime. Sole survivor of the B site is survivor no more, but the bomb is towards A. Pyssymies Dera taking down Atihinen. He was low HP. Aiming, taking down Team Montana. A nice 2-3. Bungholio are here with the 5-7 again. Does have the AWP, but it's not good for a close quarter combat. And Kench manages to do a nice peek from the short, and
He's gonna be doing some crucial shots. Aiming, coming to the side, laughing like, yeah, take that. Terrorist scumbag. Auto sniper for Ore. Hiding on the side. It's not a especially good gun for close quarters, but Pusumi's data, lucky for World, managed to close it down, and unlucky for aiming. He did a lot of work there in the end, but it's not enough. It's not enough, and Vault Academy closes out the first half 11-4. Dedicated survivor, yes. That is his new nickname for me. Alright, pistol round again, and Bang Holio falls when Ore takes out Mullion Gloves. Kilo has fallen already. Atihina aiming. Action is so fast, I can't even switch to the current players in time. Team Montana takes down aiming, takes down Potato, and now it's just one guy left, and that is Yonka, the dedicated survivor. Again, last one to fall, but he does fall. World Academy takes down a very important pistol round, and it was especially important for Efficode if they would like to be back on the track to get to do a comeback. But it's not maybe in the books, as the pistol goes to Vault, and most likely this round as well. But you never know, because the MAC-10 buy is, the B rush with the MAC-10s is like, it's strong, guys. But fire on the legs, Kench, Team Montana taking down three guys, shutting it out. They were playing it smart, and Efficode Games Gaming Club unfortunately runs into the wall of utility, and after they come through that, they're already so weak that they don't have the fight in them, and Yonka and Potato are going to be here. Yonka, again, the survivor of the team, has upgraded to MP7. I'm not sure is that an upgrade. I think that the MAC-10 actually is better when running, but that's my personal opinion, which is most likely wrong, but you know, nobody else can talk here in this broadcast, so. Ore waiting there on the side, two guys on the spawn. Ore is ready with the Negev, and oh my god, Ore. Mullion Gloves ready, Negev headshots, two of them. Just people just running to the straight to his line of fire. And nyt lähti takki out, jos Negev vedetti. Now we're gonna be coming towards you with our shirts open if it's a Negev play. Ore claims it's an accident, but nobody believes him. Aiming, that's his face when he heard that Ore accidentally bought a Negev. Kilo taking down Bang Holio. Ore again with the Negev, but he does fall to Atihinen. Atihinen takes down Kilo as well. Atihinen is a man of his words, taking down two. Ystymisdata takes down Atihinen finally. Onka and aiming. Again, the dedicated survivor and his teammate. And the dedicated survivor is the last, but Team Montana is the strongest because he has the armor to push through. And he also has 26 kills to his name, so that might also explain that his aim has been on point today. Number 5 here, Bang Holio. It is a very crucial round, gun round for Efficode. They have two Kriegs. Ystymisdata, however, opening the head off, aiming. Atihinen taking down Kilo. Ystymisdata also takes down Yonka. The dedicated survivor survives no more. But Atihinen knows where he is now. And the fire manages to fool Ystymisdata's aim. Team Montana with the AWP. Has to fall back a little bit. He's caught up in a little bit of a bad spot. Managed to flashbang a grenade, but doesn't hit his shots. Ore is there to cover him, but Potato takes down one. Kench takes down Potato, and now it's Atihinen left. Atihinen, who got really fired up with that Krieg buy.
Ode is below him. Ode hears him. For sure. But what does Ode do? Ode jump shots him. Jump shots him with an AWP. Oh, that is dirty. That is dirty. I wish I would change the camera, but I was not expecting a jump shot with AWP. But now that I think about it, why didn't I expect it? Round 21, round 20, I mean, and Team Montana opening up on Epic Code Gaming. Just two guys left, Dedicated Survivor and Potato. These guys have been surviving a long time. Potato versus the Falling. Yonka takes down one, but now it's Potato with his smile, with his face like, oh, I didn't know there was somebody on the CT. And that concludes the game for us today. The first game I casted was Division 2, ended up 16-14. This was a little bit more unequal. Dust 2, 16-4. Dust 2 is a tough map. There are some veteran players who really, really love this map. I hate it. I just hate it. I played Dust map before. I played before Dust 1 was even a map. I played this game and still hated it. I hate it now. But Vault loves it almost as much as they love Mirage. So in this case, Pusumitada and Team Montana, they are very strong performances. Ificode just couldn't find the opening. Very high ADRs, very high utility damage as well. Yonka, almost highest utility damage. Dedicated Survivor for sure, but unfortunately not the Dedicated Fragger this evening. And the map goes to Vault Academy. They go to 9 points and 3 wins, 1 loss, while Ificode goes to 2 wins, 3 losses, and we continue onwards with the series. Thank you very much, everybody, for watching. It's been an interesting evening, and I wish you to come back next time with me to enjoy this lovely game and these lovely castings. Thank you, and have a great night.